prosessi, että kävellään kadulla ihmisten vastaavassa tanssissa. Siis se on, on hirveän tiukkoja sosiaalilogisia tällaisia niin kuin, debaatteja on siellä täällä. Mm. Et se on aika hauska. Tai siinä niin kuin yhtäkkiä me mietitään niin kuin ihmisten kanssa aika syvällinen keskustelu, vaikka ne ei tanssiskaan, niin, että mikä juttu ja mitä tämä on tämä yhteydessä.